No niin, tänään siis lähdetään ajaa Saimaan saaristoreittiä pyörällä 160 kilsaa, mutta ensin ajetaan 200 kilsaa Lappeenrannan suunnille. No niin, liikkeellä ollaan. Saimaan saaristoreitti alkoi täältä Joutsenon suunnilta. Lähdin kiertää tätä reittiä vastapäivään. Tuossa olisi yksi vaihtoehtoinen mahis ollut mennä Äitsaaren kautta. Sieltä tarvii vaan semmosen venelauttorikyydin Niemenkärjestä sit sinne mantereelle takaisin. Se pitää varata edellisenä päivänä, niin se nyt jäi tekemättä, kun en tiennyt, että monelta pääsen lähtemään ja kauan tässä kestää ajo sun muuta. Itellä on kyllä uutena tää koko matkapyöräilyn käsitettä. Yritin ottaa minimikamat yöpymistä varten, mutta 12,5 litran bagia on pinkeänä täynnä. Ja sen lisäksi teltta tossa tarakalla. Onneksi on tarakka. On tää aika nätti. Ai jättää ihana pyörätie loppuun tässä 10 kilsaa. No. Miellyttävän vähän on ollut autoja. Pienertä ei ole nimeksikään, mutta se ei ole haitannut. No niin, ensimmäinen tekninen häikkä. Ketjut tippu. Onneksi on noita kumihanskoja. Nyt on tätä vesielimettä. Kauppapaussi. Paljonkohan täällä on oikein asukkaita? Yllättävän paljon näitä taloja. Sitten tää infra, pyörätietä ja näin. Täällä mä vaan seuraan jotain viivaa. Periaatteessa tiedä missä mä oon, mutta käytännössä seuraan vaan viivaa ja menen eteenpäin. Okei, mä olen tullut tähän Äitsaaren liittymään, mistä sitten olisi se maisemareitti ja se vaan vaati sen lautturin, joka ei enää kyllä liikennöi siinä vaiheessa, kun mä menisin sinne, tai ehtisin sinne kärkeen. Eli se on sitten vaan tonne, onko se Ruokolahdelle. Ruokolahti. Ruokolahden leijona oli täällä. Kyllä on unelias paikka. Joo. Maantien hommiin. Siinä oli pakko painaa ohi. Toinen. Tiennar onneksi 20 senttinen.
Suosittelen maisemareittiä kaikille siihen kykeneville. Vitsi. Pakko on painaa 3 rinnakkain ohi. Se olisi semmonen 10 sekunnin hidastus, mutta se on liikaa. Onko se pyörätie? Jee. Kelpaa. Se oli 2 kilsaa. Jee. Hyvät ohitukset, hyvä. Jotain näyttää peukkuun, niin en tiedä kattoako taakse. Mutta kuitenkin. Tää on vähän tämmönen tylsä ja myös jokseenkin pelottava pätkä. Ehkä tässä on taustalla se 2 viikkoa sitten oli se kuolemantapaus pikkutiellä pyöräilijä auton alla. Utula. Olisiko täällä vähän vähemmän liikennettä? Toivon mukaan. No niin, ajo on semmoista 61 kilsaa täynnä. Nyt pakko myöntää, että vähän lähdin soitellen sotaan. Jotenkin kuvittelin, että tää on 2 kertaa 80 kilsaa, mutta koska haluan Kyläniemeen, niin se onkin 90 kilsaa. 96 kilsaa tänään ja loput sen jälkeen. Ei se satanen helppo silti oo. Suorituksenahan tää on kyllä hyvin yksinkertainen. Siitä piste. Ei vaan lopeta polkemista. Matka taittuu. Joo, kyllä tuntuu, että tässä pyöräilyssä on sama kuin veneilyssä, että veneellä tai aluksella on runkonopeus, johon pääsee aika helposti, mutta sen niin kuin ylittäminen vaatii valtavia ponnisteluja. Musta tuntuu, että niin kuin pyörällä mun runkonopeus on karvan verran yli 20 kilsaa. Nyt kun olisi mukaan kiire tonne kauppaan, niin hirveä puristaminen, mutta käytännössä tuntuu, että tulee ihan vaan desimaalin nousua tuohon keskinopeuteen, jos sitäkään. Vähän turhaa hommaa. Vesielementti. Nyt taitaa kyllä kyläkauppa jäädä kokematta. Mä ehdin. Aivan viime minuutilla. Ehkä täällä ei ole niin tiukkaa, mutta siinä meitä nousta. Höllii, niin sanotusti. Kaupan polkupyörän katsopalvelu. Kyllä. Taukoja, energiaa ja nestettä. Moraali nousi taas uuteen välihuippuun. Nyt on taas mukava fiilis. Se on se 20 kilsaa jäljellä ja sitten on aika varma tieto siitä, että ehdin ennen pimeän tuloa. Lossinkin pitäisi kulkea tarvittaessa. Kohta Huuhan ranta. Huuhan ranta. Yksi Etelä-Suomen pisimmistä hiekkarannoista. Käydään katsoa.
ihan mukava. Lähdetään etsiä lossia. Yksityislossi. Liikenne tarvittaessa. Pitää paikkansa. Aika kova. Huonot maisemat. Lasettaa vielä kerran 40 rikki. VPK:n hirsihuvila. Nyt on vähän Hazarden patista. Irtogrämeli. Hyvä, että on gravel-renkaat, mutta varsinkaan tässä lastissa ympäristöllä ajaa kova. Pitää aika pitkään tälleen loppuillasta päivästä. No niin. Nice. Ja vähän luksustuotetta. Tulee ihan tarpeessa. Epävarma. No niin. Tässä alkaa olla aamupalat nautittu ja nyt vaan teltan pakkailuun ja sitten tonne Kyläniemen laituriin, jossa toivon mukaan nyt lauantaina kulkee 11 lautta tonne mantereelle. Kyllähän tuossa pakkaamisessa vaan kestää. Nyt reilu puoli tuntia enää sinne lautalle, eli parempi lähteä liikkeelle. Kahta niinku puuta. Meni aika tiukalle toi lauttaan nousu. Se on suuri osa varannut se lipun ja toi lautta lähtikin 5 minuuttia etuudessa.
mutta täällä ollaan mantereella. Saimaan harju. Se oli tämän taukopisteen nimi. Nyt kaiketi vielä 40 kilsaa Joutsenoa. Välissä Lappeenranta. Huhhuh, kun tälleen 24 astetta lämmintä, niin toi veden loppuminen oli tämmöiselle kamelillekin niin aika tiukka paikka. Nyt pullot on täynnä ja vielä vähän tölkkijuomaa siihen päälle. Arvostan näitä pyöräteitä. Ei tarvitse painaa maantien laittaa. Vesielementti. Arvostan. Vaikka Lappeenranta. Prinsessa Armani. Padel tuo muotilaji. Ainakin muutaman vuoden takaa. Ja nyt on se myrkyllinen vastatuuli. Viimeinen kiusaus ennen autolle pääsyä. Kestääkö hän? Nähtäväksi jää. Onko se onnistunut? 1 kilsa. No niin, mä luen tässä vaikka 10 jäljellä. Tässä vaiheessa kyllä ihan positiivinen yllätys. Joo. Ei se mitään. Noniin. Saimaan saaristoreitti poljettu. Päätään lopuksi statsit, mutta noin 160 kilsaa ja ensimmäinen telttayö ja retkipyörä. Jännä kokemus.